Tervehdys! Tervetuloa uuden videon pariin. Jos oot uusi täällä, niin mä oon Sirpali-rouva Silmusolmu ja tää on mun neuleaiheinen YouTube-kanava. Mä oon lankakauppias ja lankavärjäri. Ja tällä kertaa mulla on semmoista uutisluontoista asiaa tällä videolla. Ja ihan ensiksi tämmönen disclaimeri, että mä kuvaan ihan uudella kameralla, tämmöisellä videokameralla, jossa on kaiken maailman kilkkeitä, kuten esimerkiksi tämmöinen hieno mikrofoni, niin antakaa anteeksi kaikki outoudet, mitä tässä on. Mä en ollenkaan osaa käyttää tätä vielä, mutta pikkuhiljaa opettelen. Joo, nyt ollaan täällä Värjäämön varastossa, täällä kellarissa. Ja tänään kun mä kuvaan, on perjantai 12. päivä joulukuuta. Mä oon äsken pitänyt kauppaa auki ja pistin sen nyt kiinni. Ja tässä vielä pitäisi pakkailla paketit postiin ja vähän huuhdella eilisiä värjäyksiä ja pyyhdittääkin varmaan. Mutta mä ajattelin kuvata tämän videon, kun mä lupasin jotain uusia uutisia. Uutiset on muuttouutisia, eli mun lankakauppa ja Värjäämö muuttaa tuossa alkuvuodesta uuteen osoitteeseen. Tämmöinen pieni tarina tässä on niin kuin pohjalla, että mä oon ollut tässä nykyisissä tiloissa 6,5 vuotta kohta. Se, miksi mä muutin aika hyvälle liikepaikalle torin reunalle ihan keskustaan, niin oikeastaan ihan vahinko. Se, miksi mä oon täällä, on se, että mä löysin täältä kellarista tämmöiseen värjäyksään soveltuvan märkätilan, joka on pieni, mutta on soveltunut mun värjäyskäyttöön ihan hyvin. Ja sitten tässä sattuu olemaan pieni myymälätila sitten tuolla yläkerrassa. Tämä on, sanotaanko, että ajanut asiansa, mutta hieman epäkäytännöllinen johtuen siitä, että kun mulla on 2 eri kerroksessa nämä toiminnot, että mulla on vähän semmoinen olo, että mä oon ollut 6 vuotta niin kuin maan alla, koska ihan kirjaimellisesti olen työskennellyt maan alla yli 6 vuotta. Että en voi sanoa viihtyneeni kauhean hyvin täällä. Siihen vaikuttaa nämä kerrosasiat, mutta myöskin se, että vuokranantaja on iso, suuri kasvoton pankki, että eipä pankkia kauheasti ole kiinnostanut, mitä mulle kuuluu tai miten mulla menee täällä, niin se ei ole ainakaan niin kuin lisännyt tätä viihtyvyyttä täällä. Ja sitten nyt viime kesänä niin ihan sattumalta juttelin erään paikallisen yrittäjän kanssa ja kävi ilmi, että hänellä olisi tarjota vuokralle toimitilaa. Ja vieläpä semmoista toimitilaa, joka on ihan uutta, ihan täysin iskemätöntä ja niin iskemätöntä, että sitä vasta nyt rakennetaan niin kuin valmiiksi sitten sitä mulle tulevaa tilaa sieltä niin kuin sisäpuolelta. Eli mä oon päässyt sitten vaikuttamaan siihen, että minkälaiset uudet tilat nyt sitten on tulossa. Voin sen verran niin kuin vihjastaa, että tilaa on aika paljon enemmän, mutta varsinainen myymälätila tulee olemaan suunnilleen samankokoinen kuin tähänkin asti. Ja sitten se, mikä siinä on kaikkein oleellisinta ja uusinta, on se, että Värjäämö on siinä samassa tasossa, niin kuin katutasossa tämän myymälän kanssa. Eli mä pystyn vähän paremmin niin kuin yhdistämään tätä värjäämistyötä ja sitten kaupan aukioloa jatkossa. Ja myöskin mä pystyn nyt erottelemaan eri tavalla tämmöiset, kun mä kierrän tapahtumismyymässä, niin kaiken tämän tämmöisen pakkaamisen ja autojen lastaamiset ja purkamiset ja kaikki tämmöiset, niin ne ei tapahdu siinä myymälätilassa, vaan ne tapahtuu sitten niin kuin ikään kuin siellä muualla. Eli myymälä saa olla sitten niin kuin rauhassa jatkossa siinä niin kuin semmoisena kuin on ja mun ei tarvitse siihen sitten koskea, vaan se on niin kuin aina ikään kuin käyttövalmiina ja avattavissa sitten. Ja sitten sen lisäksi siinä on toisessa kerroksessa on mulla sitten varastot ja toimistotilat ja sosiaalitilat. Voin kertoa teille osoitteenkin, se on semmoinen kuin Raholankuja 2. Ja vaikka on Rahola, niin se on täällä Sastamalassa. Tampereellakin on Rahola, mutta nyt puhutaan täältä Sastamalan Raholasta. Se on keskustan ulkopuolella. Tämmöisiä lähellä olevia maamerkkejä on Prisma ja meidän kaupungintalo. Et jos olet paikallinen, niin tiedät, että siltä suunnalta löytyy kaupungintalolta kivenheitto Tampereen suuntaan sitä Tampereen tietä. Niin siinä on mun
uudet toimitilat tulossa. Se on semmoinen punavalkoinen rakennus. Se näyttää vanhalta, mutta on ihan uusia. Mä kerron sitten varmaan lähempänä, kun ne tilat valmistuu ja sitten keväällä, kun avataan, niin kerron sitten lisää siitä. En vielä tiedä, että koska uudet tilat aukeaa, niin kun se myymälätila. Varsinainen muutto tapahtuu helmikuussa, eli tämä nykyinen kauppa ja tämä Värjäämön myymälä on auki tammikuun loppuun asti. Ja nytten tästä eteenpäin, eli tästä joulukuusta tai joulukuun puolivälistä sinne tammikuun loppuun, niin tämä Värjäämön puoti on joka lauantai auki. Se johtuu vähän muistakin syistä, mutta nyt ei ole enää niitä perjantai-aukioloja, vaan nyt on joka lauantai tosiaan sinne tammikuun loppuun. Ja sitten todennäköisesti helmikuussa ei pääse ollenkaan paikan päälle, johtuen siitä, että meidän tavarat on niin kuin 2 eri osoitteessa ja siinä on sitä muuttohässäkkää. Ja sitten joskus keväämällä niin mä sitten ilmoittelen, että koska on paikat siinä kunnossa, että voi avata myymälän. Verkkokauppa toimii koko ajan ihan normaalisti. Siellä voi sitten siinä helmikuussa olla pieniä muutaman päivän viiveitä toimituksessa, kun tosiaan tavaraa voi olla 2 eri osoitteessa, niin niitä pitää vähän hakea, mutta tätä välimatkaahan ei tässä ole kuin vähän toista kilometriä, että ei nyt niin kuin mitään semmoista suurempaa maantieteellistä muuttoa ole tässä tulossa. Ja nyt sitten tämä muuttoruljanssihan tarkoittaa myöskin sitä, että nyt alkaa sitten muuttomyynti. Eli mulla alkaa tai on jo alkanut tämmöinen varaston ja myymälän siivous ja mitä kaikkea täältä löytyykään, mitä tänne on ainakin sen 6 vuoden ajan, pidemmältäkin ajalta, mitä kaikkea tuolta löytyy, niin mä alan niitä nyt pudotteleen sitten semmoisiin hyvin edullisiin hinnoin tonne tarjouskoriin. Ne tuotteet, mitkä on siellä verkkokaupassa, niin ne on osittain jo kyllä siellä olemassa alennuksella ja mä oon nyt tänään lisännyt sinne tosi paljon kaiken näköistä. Siellä on myöskin semmoisia poistuvia tuotemerkkejä, niin kuin Sassemeyer ja Regiaa ja jotain muutakin. Ja sitten semmoisia loppueriä semmoisista tuotteista, mitä ei tule enää lisää, niin mä olen ne sitten aika surutta sitten hinnoitellut sinne poistokoriin. Ja sen lisäksi tulee olemaan todella paljon sit semmoista tuotetta, mikä ei ole verkkokaupassa ja mä en niitä postita enkä muuta, vaan ne on sitten täällä Värjäämön puodilla. Eli niitä kannattaa kyllä nyt sitten jatkossa tai tämän joulukuun ja tammikuun aikana niin tulla käymään täällä paikan päällä sitten lauantaisin ja katsoa, että mitä täältä löytyy. Mä kuvasin tuolta kaupan puolelta pikkusen semmoisia videoita, ja koska mulla on ihan upo uusi tämä videokamera ja siinä on myöskin toi gimbaali, niin se taitaa olla aika jännittävää se kuvamateriaali sieltä kaumalta. Toivottavasti teidän ei tule huono olo, mutta ei ihan mennyt nappiin, mutta mä yritin kuvata. Ja sanon vielä, että tosiaan ne oli semmoiset tuotteet, mitä mä tuossa äsken muutaman tunnin aikana ehdin niin kuin pudotella sinne niin kuin tarjousosastolle, niin niitä varmasti tulee sitten kyllä vielä lisää. Että kannattaa seurata tilannetta niin siellä verkkokaupan poistokorissa kuin sitten täällä paikan päällä. Mutta tämmöisiä uutisia. Mä oon tietenkin aivan innoissani tästä. Toisaalta ihan kauhuissani, koska mä oon tässä viime vuosina muuttanut muutaman kerran ja se on aina ihan hirveän raskasta. Ja kun kaikki paikat on sekaisin ja mitään et löydä ja kaikki pitää pakata ja siivota ja näin. Mutta sitten toisaalta se on taas jotenkin ihanan puhdistavaa, kun voi niinku siivota samalla ja raivata ja hävittää kaikkea semmoista semmoista roskaa, mitä on vaan niin kuin kertynyt joka paikka täyteen. Tässä on hyvin ristiriitaiset tunnelmat niin kuin puolesta ja vastaan, mutta se, mistä mä oon hirveän iloinen, on sitten se, että mä saan sinne uuden Värjäämön. Mä saan nyt, nyt on suunniteltu kaikki systeemit sinne sitten mulle sopiviksi. Et mulla on ihan kiva Värjäämö ollut tähänkin asti, mutta nyt mä pääsen vielä
astetta paremmaksi säätää ja niin kuin kaikkea tämmöistä ergonomiaa ja muuta ajatellen sitten. Ja joo, siinä on sitten teille ensi kesäksi ja kevääksi niin hyvä syy tulla käymään Sastamalassa tutustumaan uusiin tiloihin. Ja siellä on kaikkea semmoista pientä jännää juttua sit niissä uusissa tiloissa. Mä kerron niistä sitten lisää, kun päästään muuttaan sinne ja ihan sitten niin kuin paikan päältä näyttää miltä siellä näyttää, mutta niin kuin aivan mahtava juttu mun mielestä. Tässä kohta tulee, nyt on siis perjantai, niin parin yön päästähän on jo 3. adventti. Mä katson, että julkaisenko mä tämän videon jo ennen adventtia, mutta jos päästään sinne sunnuntaalle asti, niin mä otan sitten vielä klippejä niistä mun joulukalenterijutuista ja neuleista, mitä mulla on. Että voi olla, tai sitten mä tein niistä ihan erillisen videon, tai voisiko joku livekin voisi olla ihan kiva. Katsotaan, miten käy. Mutta tässä tämä isoin uutinen ja asia. Ja kertokaa, mitä mieltä ootte. Kannattaako muuttaa uusiin tiloihin? Joo, mukavaa viikonloppua teille kaikille. Moikka! No niin, katsotaanpas mitä sinne verkkokauppaan on ilmestynyt nyt sitten poistomyyntiin. Eli tästä voitaisiin ihan ensiksi katsella Sasemayerin tätä Merino Extra Fine 120. Tämä on siis tämmöinen DK-vahvuinen perus merinolanka, 100% merinoa ja 50 gramman kerässä on se 120 metriä. Ja tämä on tosiaan tämmöistä peruslankaa, mitä paljon menee niin kuin melkein kaikkeen mahdolliseen neulontaan. Siis siitähän voi tehdä kaikkea muuta paitsi sukkia, koska siinä ei ole vahviketta. Eli tuommoiselle suoraan iholle tulevaa pehmeätä merinovillaa, joka ei kyllä kutita eikä pistele. Ja tästä näkyy nyt näitä värejä, mitä löytyy. Ja nämä on tarkistettu saldot, että verkkokaupasta näkee sitten kuinka monta kerää on jäljellä. Ja tästä 120 on sitten tämmöinen vähän paksumpi versio, eli 85. Eli tämä on semmoinen Worsted Aran vahvuus, ihan sama lanka kuin tuo edellinen, mutta tosiaan pikkusen paksumpi, että tälle 85 on semmoinen 4-5 millin puikko on sopiva ja sitten tuolle 120 3-4 milliä on sitten sopiva. Sitten mennään puuvilla puolelle, eli poistuu myöskin sitten tämä Catania, joka on tämä Sasemayerin tämmöinen merseroitu puuvillalanka. Tätä on jonkun verran varastosta, tuosta näkyy nyt noita värejä. Ja tosiaan tässä on 125 metriä ja tässä on tosiaan tämmöinen kiva kiilto tässä langassa. Tämmöinen peruspuuvillalanka, kestävä ja pestävä. Ja tosiaan tosi hyvä kiilto näissä. Sitten vilautan täällä on tätä Sandnesin kierrätystviidiä, ihan muutamia keriä jäljellä. Tämä on aivan siis luksuslanka, tässä on 20% kasmiria ja aivan ihana lanka. Nämä on 10 kerää on nuo loput. Ja sitten siellä on muuten, tuosta näytän samalla muutamia vielä näitä Addin Unicorn-puikkoja, näitä tämmöisiä niin sanotusti kierräpuikkoja. Muutamaa kokoa löytyy, ne on 10 kipaleen nuo loput. Sitten täältä löytyy, nämä on myöskin verkkokaupassa, Opalin tämmöistä Kimalle sukkalankaa. On vielä joitain värejä. Ne näkyy olevan 7,50 kappale nuo loput värit. Ja sitten on pieni erä vielä Jalovilla vuonaa. Myöskin nämäkin on poistohinnalla. Tästä löytyy loput värit. Verkkokaupassa on nämäkin värit. Sitten näytän vielä, että täältä löytyy tätä ensimmäistä Suomi-single-erää, mitä olisi, niin tätä DK-vahvusta. Tätä on vielä jonkun verran. Ja mulla on tätä myöskin värjäämättömänä pieni erä vielä, että jos jotain tiettyä väriä haluat, niin
niin voin värjätä ihan toiveiden mukaan. Ja sitten täällä kaupalla on vielä pieni korillinen sitä ekaa ohutta versioa myöskin. Nämä oli 8 euroa nuo loput vyyhdit, mutta tämä ei ole enää verkkokaupassa, että niitä löytyy vaan täältä. Mutta DK löytyy Verkiksestä. Sitten Regiaa. Koska Regia poistuu, niin poistuu myöskin tämä Premium Silk ja Premium Jak laadut, mitkä mulla on ollut varastossa. Näitä on vielä jonkun verran täällä jäljellä ja tämähän on aivan erinomaista lankaa vaikka mihin. Tästä voi tehdä mitä vaan. Mä oon joskus tehnyt näistä vauvan vaatteita ja näistä on neulottu sukkia ja vaikka mitä. Eli tässä Merino Silkissä on siis merinovillaa silkkiä ja sitten vahviketta. Ja sitten tuo jakki on niinku samaa lankaa, mutta siinä silkin tilalla on sitten jakkia. Ja tämä jakki on semmoinen kivasti vähän niinku meleerattu tämä lanka, koska tuo jakki on semmoinen rusehtava se kuitu, niin se tekee näistä sitten semmoista meleerattua pintaa. Ja sitten täältä löytyy lisää vielä Jalovillan tämmöisiä loppueriä, mitä mulla on ollut. Eli siellä on pikkupässiä. Nämä oli muistaakseni 20 nämä loput. Joitain värejä löytyy vielä ja sitten tuolla on myöskin sorjaa on muutamia pyyhtejä. Nekin oli mun mielestä 20. Nämä löytyy myös verkkokaupasta. Sitten on tämmöinen superherkku, nimittäin täyspellava lanka. Tässä näkyy värit. Tämä on tätä Camaroseen löövetandia. Tämä muistaakseni tarkoittaa voikukkaa, jos en ihan niin kauheasti muista väärin. Eli tässä on värimallit ja näitä löytyy sitten jonkin verran vielä varastosta ja verkkokaupasta. Tuossa on tuommoinen mallitilkku ja tosiaan normaali hinta on 8,90 ja 6 euron hintaa lähtee nyt sitten loput kerät. Sitten näytän ihan pikkusen semmosia tuotteita, mitä ei ole verkkokaupassa ja näitä ei siis postitella eikä muuten myydä kuin täältä paikan päältä. Eli tämmöisiä Värjäämön poistovyyhtejä. Siellä on tämmöisiä nimettömiä, millä oikein tiedä mitä ne on. Ja siellä on pellava silkkiä ja jotain Jalovillan yksittäisiä vyötteitä tai vyyhtiä. Sitten siellä on ihan siis jakua, on vielä muutamaa väriä ja jotain ihania tämmöisiä herkkuja. Nämä on jotain Rovanin mohairheissiä ja täällä oli mun mielestä muutama tämmöinen ihana Rowan Finest, tämmöinen kasmirlanka on myöskin tuolla. Näitä varmaan sitten mä kaivelen tuolta varaston kätköistä lisää tämmöisiä yksittäisiä vyyhtejä tai keriä. Ja sitten on ihan siis tämmöisiä euron keriä. Näitäkin löytyy vaikka kuinka paljon lisää. Mä kaivelen niitä näihin laatikoihin tuossa tulevina viikkoina lisää. Ja tuolta löytyy lisää euron keriä. Nämä on ihan akryylilankoja tämmöiset. Sitten näytän, edelleenkin pysytään tässä Puodimyymälän valikoimassa. Täällä on esimerkiksi tämmöisiä poistosettejä, testieriä. Nämä on siis Kehräämön tämmöisiä testierävyyhtejä, mistä mä oon tehnyt tämmöisiä paketteja. Ja sitten lisää testilankoja. Tää oli suri alpakka, baby suri alpakka ja mulberry silkkiä. On muutamassa värissä. Mä oon joskus tilannut pienen erään ihan testiin ja värjännyt ne, mutta nämä ei ole tullut sitten niinku suurempaan tuotantoon ja nämäkin oli 25 euroa kipale noi vyyhdit. Ja lisää sukkalankoja. Sitten olisi Austermanin steppiä seuraavaksi. Tässä on nelisäikeistä. Nämä on ollut 10,90 ja ne on nyt 8 euroa nämä loput kirjavat stepit. Tästä näkyy vähän värejä, mitä löytyy. Tätä ohuempaa. Sitten mennäänkin tuosta vähän alaspäin. Täällä on nimittäin tätä 6-säikeistä myöskin. Nämä on isoja 150 gramman keriä ja nämä on 12,50 nyt. Tuossa on 16,90 on mulla ollut normaali hinta. Ja niitä löytyy muutamaa väriä. Tämmönen ja sitten täällä on Regiaa välissä, eli tätä Regian tämmönen Virtuoso Color.
joka on tämmöinen liukuvärjätty. Ja tää on niinku sukkalankaa, mutta tää on semmoista yksisäikeistä, aika löyhällä kierteellä olevaa. Eli tätä on kyllä mun mielestä paljon käytetty siis ihan muihinkin neuleisiin. Mutta siis sukkalanka-koostumus ja nämä on isoja, kun tämä on DK-vahvusta, niin nämä on isoja 150 gramman keriä. Ja nekin on poistohintaan toi 12,50. Tämmöisiä pieniä herkkupaloja näytän nyt täältä. Alkaa tosiaan varaston siivous ja myymälän siivous ja viskelen tuonne tarjouskoreihin sitten kaikkea semmoista poistotavaraa. Varsinkin pikkukilkettä tarvikkeita on tuolla vielä tosi paljon. Yksi kokonainen teline täynnä tuolla niin kuin toisella puolella on paljon semmoista, mikä lähtee poistoon ja löytyy täältä sitten Värjäämön puodilta. Mukavaa viikonloppua. Moikka!